No niin, Emari saatiin eilen tuossa lauantaina vihdosta viimein käymään. Oli pientä murhetta sytytysasetusten kanssa ja Saarimaan Samuli siihen antoi vinkkiä, niin mä eilen sitten kiittelin, että saatiin pelaa, niin Samulihan pyysi meidät sitten heti seuraavana päivänä säännöllä. Lähdettiin sitten tänne Alajärvelle ja kello on nyt 8 sunnuntaiehtoina ja auto on säädettynä ja teknisesti toimi hyvin, ei mitään semmosia lastentauteja. Sähköjen kanssa oli pientä murhetta, että jouduttiin muuttaa niin sekventiaalista suorakipinäksi, että saatiin toimia, mutta se tehtiin ja saatiin säädettyä ja kone oli odotuksia parempi. Paras mittaus tuossa oli 417 heppaa, 528 newtonia. Sitten otettiin asteennakkoa pois ja muutama heppa. Tämmöinen hauska yksityiskohta, että tähän meni PTR:n Stage 4 nokka. Niin myyntispeksien mukaan tämmöisessä koneessa siitä pitäisi irrota hepan tarkkuudella juuri sen verran, mitä siitä saatiin. Että kerrankin piti mainospaikkansa. Tuossa kun auto otettiin dynosta pois, niin tipautettiin se vielä puntareiden päälle ja punnittiin, niin 129 kiloa ja painojakauma aika tarkkaan 50-50, että eiköhän se sutia pitäisi. Eihän tässä oikeastaan enää olisi muuta tekemistä kuin rakentaa kuskin penkkiin kiskot, että saadaan eri pituiset kuskit sopii ratin taakse. Suuret kiitokset Tunnepain Samulle, että meitä otti sunnuntaina säätöön ja saadaan autoa radalle ja päästään ajamaan.